2 asukasta. Suljettu tila. 36 kameraa. Ei yhtään nurkkaa ilman valvovaa silmää. Kerro kuvasti kennomaassa kauniin. Pentti! Herranjestas, mitä se? Antaa sen tutia hetken aikaa. Kahti. Pentti! Nyt on aika herätä. Isoveli valvoo tänään. Isoveli valvoo. Mitä seuraajat on joka päivä? Kaikki kamerat, kaikki näkee nyt. Hyvää huomenta, rakkaani. Nyt herät, kun yrityt pää ja kaikki systeemit tulet alas. Laittanut kahvia meille. Ensimmäinen päivä, kello 14.02, on ensimmäisen viikkotehtävän aika. Teille on annettu ensimmäinen viikkotehtävä. Välineet ja ohjeet tehtävän suorittamiseen löytyvät varastohuoneesta. Varastohuoneesta? Soja tyhjä. Se on lappu. Ensimmäinen viikkotehtävä. Kilpailijoiden tulee viikon kuluessa opettaa kumpaakin kissaa antamaan tassua. Ei täällä ole Roska ja Mintti. Oi, kato sinne, älä mene karkuun, meillä on viikkotehtävä. Lähti kummatkin karkuun. Pentti, varo selkää. Lääkäri sanoi, että varo selkää. Jaksako? Pistikö? Ihan tylsä viikkotehtävä penää. Viska, Rontti. Missä ne on? Pentti, mua alkoi kaduttaa tää koko juttu. Kello 17.34. Tarja on kutsuttu päiväkirjahuoneeseen. Miten viikkotehtävä sujuu? No tietyllä tavallahan tänään on hirvittävän raskas viikko. Mutta tietysti ajattelee työttömiä tai yksinhuoltajia äitejä, niin he on varmasti paljon raskaampaa. Mutta tehtävä on vaikea ja minun on pyydettävä tasavallan presidenttinä Suomen kansalta kärsivällisyyttä.